Huomenta ja tervetuloa ensimmäiseen aamukahvilla Katrin kanssa lähetykseen. Tänä aamuna mä haluaisin kysyä sulta, että miten elossa sä tunnet olevas? Eli jos olisi tämmöinen maaginen asteikko 0-10, missä 0 on silleen, että voi kun voisi lakata olemasta ja 10 olisi sellainen, että vau, mä olen niin täynnä elämää, että aamulla vaan pomppaa sängystä ja odottaa, että mitä kaikkea hauskaa päivä tuo tullessaan. Ja missä sä olisit tällä asteikolla? Mikä on se eka numero, joka tulee mieleen? Tänä aamuna esimerkiksi mä huomaan, että mä oon tällä asteikolla 8, mikä on jo aika hemmetin hyvä. Koska vuosi sitten, mä oon miettinyt tätä, mä oon jutellut pari ihmisen kanssa ja jutellut tästä ja kysellyt vähän niitä numeroita. Ja vuosi sitten mun numero olisi ehkä ollut päivästä riippuen 4 ja 6 välillä. Ja tänään se on tosiaan, menee 8 ja 9 välillä. 10 en ole nyt päässyt, koska en ole vielä yhtään yötä nukkunut oikein täysiä yöunia pitkään aikaa, mutta se ei haittaa, koska muuten energiataso on aika korkealla ja vireystaso on korkealla. Mutta tämä on, jos sä huomaat, että mä en kysynyt sitä, että miten paljon sä tykkäät elämästä tai miten kivaa sun elämä on tai miten onnellinen sä oot, vaan nimenomaan miten elossa sä tunnet olevas. Ja mulle se, että mä tunnen olevani elossa, niin tarkoittaa sitä just, että mä koen olevani, mä olen innostunut. On asioita, että mä herään, niin mä odotan jotain, mulla on jotain niin kun, tulossa, jotain jännittävää. Ja ennen kaikkea mulla on semmoinen fiilis, että mä nyt haluan tehdä sitä jännittävää tai kiinnostavaa, mielenkiintoista. Ja elämä tuntuu kevyeltä, avaralta, helpolta, vähän sellainen seikkailufiilis, että mitä tahansa voi tapahtua. Ja jos tarkkoja ollaan, niin tämä muistuttaa mua vaikka lapsuuden kesäpäivien fiiliksestä tai vielä ennen koulua, kun on mennyt, niin sitten on myös talvipäivät ollut sellaisia, että on niin kuin jännityksellä odottaa, mitä tänään tapahtuu. Jee, tänään mennään rakentamaan majaa. Jee, tänään mennään pulkkamäkeen. Jee, tänään mennään pyöräilemään. Ja se mies huutelee, vajan rakentaminen miesten hommaa. Höpö löpö, ei meillä maalla. Mutta mä huomaan, että mulla ainakin on aikuisia tullut pitkiä aikoja, jolloin ei ole ollut sellaista fiilistä. Herää aamulla ei todellakaan ole sellainen fiilis. Päinvastoin fiilis on se, että blää, miten mä, kunhan mä nyt jotenkin selviin tästä päivästä läpi. Ja se toistuu ja jatkuu. Tai kyllä, kun mä selviin tästä vuodesta läpi tai tästä kuukaudesta. Niin, tai kunhan mä nyt selviin jouluun, se on ollut mulla aina sellainen perinteinen odotus. Niin se, että tavallaan mitä elämää se on sellainen elämä, missä sä vaan odotat jotain tulevaa. Odotat, että sä selviydyt läpi. Odotat sitä iltaa, odotat sitä seuraavaa viikkoa, joulua, seuraavaa vuotta. Sitä aikaa, että lapset muuttaa pois kotolta, että pääset eläkkeelle. Se on semmoista odotuselämää, mutta että mitä elämää sä sitten odotat? Ja tuleeko se, onko sitä toista elämää olemassakaan? Odotat se jotain, mitä ei tuu? Odotat sä nyt sitten vaan kuolemaa, mutta käytät aika ehkä vähemmän kiinnostavasti. Mikä ero on sillä, että miltä musta tuntui viime vuosi sitten, miksi mä olin niin alhaisilla energioilla ja miksi mä oon nyt niin valtavan korkeilla energioilla? Joo, autoa. Niin se iso ero tulee siitä, että vuosi sitten mulla oli jo niin kuin, haluja tehdä jotain ja niin kuin, vähän niin kuin unelmia, mutta mä kerroin itselle, että mä en voi tehdä niitä. Eli mulla oli kyllä, mä olin tuntenut jo pari vuoden ajan vetoa, valmentamista ja kaikkea tällaista, en mä tiedä, itsensä kehittämistä, mutta valmentamista ja niin kuin, tämmöisiä juttuja kohtaan, mitä mä nyt tällä hetkellä teen Kutrin Vipin kanssa. Mä olin kieltänyt ne itseltäni, mä olin 2 vuotta aikaisemmin, mä olin 2010, mä olin ensimmäistä kertaa jo, olisin halunnut mennä sinne Supercoach Academy, missä mä oon nytte. Mutta mä kerroin itselleni, että ei se onnistu ja miksi mä maksaisin niin paljon jostain kurssista ja panisin siihen aikaa ja energiaa, kun ei musta kuitenkaan tule valmentaja tai ei mä voi tehdä valmentamista, koska sillä ei voi elättää itteensä. Ja vasta sitten viime keväänä mä niin kuin tavallaan ahdistus tuli niin isoksi musta kateuden kautta, että mä havahduin ja tajusin, että ei hitto, mä haluan kokeilla tätä valmentamista. Tai oikeasti mä tajusin, että kyllä mä haluan olla valmentaja, mutta se oli niin jännittävä tai pelottava ajatus, että sitten mä aloitin sillä, että no niin, nyt mä kokeilen tätä valmentamista. Ja nyt mä opiskelen valmentajaksi, ja nyt mä näen, että ehkä se itse niin kuin semmoinen valmentaminen, missä mä joka päivä vaan
istun yhden ihmisen kanssa, niin se ei ole mun juttu, mutta tämä kutrivip.com on mun juttu. Ja se on se syy, minkä takia mä oon niin innoissani, koska mulla on, mä tunnen, että nyt mä niin kun seuraan jotenkin sitä sisäistä halua. Sitä halua auttaa, olla yhteydessä ihmisten kanssa. En mä sitä sano, etteikö käsikirjoittamalla voisi auttaa ihmisiä, mutta kyllä mä sanon, että mä koen nyt auttavani enemmän ihmisiä. Ja koen, että tässä elämäntilanteessa, tässä vaiheessa, tämä innostaa, kiinnostaa, tyydyttää mua paljon enemmän kuin se käsikirjoittaminen. Ja vaikka rakastan käsikirjoittamistakin, että se on vaan niin kuin vielä parempaa. Ja siksi mä kysynkin, että mitä, onko jotain, mitä sä, joku unelma, joku toive, joku sisäinen halu, mitä sä kiellät tällä hetkellä itseltäsi, joka on ehkä vaivannut sua jo pidempää tai niin kuin kutittanut siellä pinnan alla, raapinut sua pinnan alla jo pidempää. Ja miksi sä kiellät sen? Mikä on se tarina, mitä sä kerrot itsellesi, että sä et voi mennä sen unelmassa perään? Ja voisitko sä ottaa jotain pieniä askelia? En mäkään aloittanut niin kuin välittömästi alkanut valmentajaksi, vaan niin kuin täyspäiväiseksi valmentajaksi. Ja edelleen käsikirjoitan. Elätän itseäni niin kuin enemmän käsikirjoittamalla. Mutta että voisit sä ottaa jotain ensimmäisiä pieniä askelia kohti sitä unelmaa. Tai kohti niin kuin toteuttaaksesi sitä sisäistä kutsumusta, mikä se sitten ikinä onkin. Vaikka vaan lukee kirjan aiheesta tai käydä keskusteluryhmässä, missä puhutaan asiasta. Sellaisia. Siinä mietittävää päiväksi. Mä toivotan oikein ihanaa päivää ja nähdään huomenna taas. Moikka!